Katsotaanko mitä telkkarista tulee. Katsotaan vaan. Huomenta. Tässä näemme nykyään psykologian opettajan Antti Harmasen aloittelemassa päivittäistä rituaaliaan. Mutta jotain selvästi puuttuu. Taustalla esiintyy kohteen luonnollinen arkiympäristö, jossa aikaa kuluu lukuisia tunteja. Varmaan käymään kaupassa. Lauman jäsenet kohtaavat uhkaavissa merkeissä. Tämä yksilö näyttää kehittäneen jonkinlaisen alkukantaisen rituaalin, jossa seinälle tehdylle julisteelle lausutaan mitä ilmeisimmin jonkinlaisia loitsuja. Rituaalin tarkoitus on vielä hämärän peitossa, mutta tutkijat ovat erottaneet toistuvia äänehdyksiä, kuten Semilegit OK, hashtag YouTube, hashtag ohiodris, hashtag legit OK, hashtag skipideintä mitä on nähnyt, hashtag mikä on Sigma. Hei muuten, eikö sun ääni ollut tossa luontodokkarissa? Siis mikä tää nyt on? Vaihtu kanavaa. Todellakin. Tervetuloa takaisin ohjelman pariin. Täällä on meneillään jännittävät hetket, kun kilpailemme Emeli on toiseksi viimeisessä kysymyksessä. Kiitos. Oletko valmis jatkamaan? Olen valmis. Selvä. Lähdetäänpä menemään kohti toiseksi viimeistä kysymystä. Mikä on kirjoitusten yleisin lunttaustapa? Vaihtoehdot ovat lappu kengän pohjassa, piilopuhelin, langattoman hiiren vastaanotin, ei saa lunta. Haluatko kysyä yleisön? Joo. Elikkä ne yleisöstä, ketkä luulevat tietävänsä oikean vastauksen, nouskaa ylös nyt. Joo. Tarkoitus valita äänet ja äänet. Ja yleisön joukosta valittiin Matias ja Aleksi. Matias, mikä on vastauksesi? Kyllä mä aika varma, että se on toi A, lappukengän pohjassa. Perustelu. Perustelen sillä, että mä oon jäänyt sitä itse kiinni. Ai. Oikea vastaus on D, eli ei saa lunta, koska Ismo kieltää luntamisen YK-kokeissaan. Siis miten tuolla on noin vähän yleisöä? No en tiedä, ei varmaan ryhtynyt parkkipaikkoja. Minkä valitset näistä kahdesta, tai onhan siellä vielä 4 muutakin vaihtoehtoa. Ja muistutuksena, että jos yleisö on vastannut, yleisön joukosta kukaan on vastannut oikein, voittaa ilmaiset liput aviristeilylle. Kyllä tuo Aleksin vastaus kuulosti aivan oikealta, tuo D. Sitä minä itsekin veikkasin. Joten valitsen vastauksen D. Ei saa lunta. Niin. Lukitaanko vastaus? Lukitaan vastaus. Vastaus on oikein! Ja siirrymme kohtaan. Eli viimeiseen kysymykseen, kilpailun viimeiseen kysymykseen. Mitähän tässä käy? Ja kysymys kuuluu. Varför ställs vederlösa frågor i tävlingen? Ja vaihtoehdot ovat. Det är roligt.
Det irriterar konkurrenten. För inget annat uppfanns. Det förvirrar både den tävlande och åskådarna. Ei ole kyllä aivan mitään sanoit, joten kyllä aivan pakko käyttää oljenkorsi. Kilautan kaverin. Haluat käyttää viimeisen oljenkorren kilata kaverin. Ja silloin näytti olevan ainoastaan yksi kaveri, joten kilautetaan suoraan hänelle Veetulle. Haluatko esitellä Veetulle? No, Veetu on hyvä ystävä lapsuudesta asti, olen hänet tuntenut ja hän on ihan fiksu kaveri, että varmaan osaa ruotsia paremmin kuin mä silleen miettii. Selvä. Soitamme Veetulle. Katsotaanpa, vastaako Veetu. Hallo? Onko Veetu puhelimessa? Täällä Hannu Soini aloitti ylioppilaaksi ohjelmasta. Täällä on hyvä ystäväsi Eemeli pulassa ja tarvitsisi hieman apua. Teillä on 30 sekuntia aikaa. Ja aika alkaa nyt. Joo, Veetu. Kysymys kuuluu. Varför ställs värdelösa frågor i tävlingen? A. Det är roligt. B. Det är irriterar konkurrenten. C. För inget annat uppfanns. Och D. Det förvirrar både den tävlande och åskådarna. Mikä se toista olisi? Se on selkeä D. Mistä tiedät? Päättelin vaan. Piip, piip, aika. No. Pitää se luottaa tuohon Veetuun, että taidan valita vastauksen D. Vastaan vaihtoehdon D. Det förvirrar både den tävlande och åskådarna. Lukitsemme vastauksen D. Lukitsemme vastauksen D. Onko sitä oltu hereillä Ruotsin tunnilla? Ei. Onko korvat ollut auki? Onko kuunneltu? Onko tehty kotitehtäviä? Totta kai. Ei. Välttämättä uskoisit. Mutta näin on tapahtunut. Vastaus on oikein! Yes. Onnittelut teille. Yleisölaututietolautakunnan virallinen edustaja saapuu paikalle ojentamaan ylioppilaslakia. Aika tuurella kyllä voitti. No jep. Kohta mutta alkaa uutiset. Vaihto kanavaa. Hejsan hoppsan. Välkommen med Svenska nyheter. Jag heter Katja Juutilainen. Och jag heter Jana Kosonen. Today we are here to discuss about Om finalprov. Studenter har haft svårt att finna studiemotivation. if du har problem att finna motivation. Du kan tala svenska till dina hund och katt och hevonen. Vet du att jag har alla från Aboven? Jag har alla från Aboven. Okej, den telefonen är jättestor problem på lektions. Exempelvis den här TikTok-musiken vi hör ofta.
och flytter. Jag är på pränt, massa pengar och fnitter. Jag är samma gamla vanliga. Åker runt i bilar automatiska, de är tragiska. Pumpa, dyker upp med min broder, blåser ut farligt. Jag är samma gamla vanliga. Min hevonen Santeri tykkää on spendaaja. Okei. Och se. Siis nämä uutiset on kyllä so last year. Hei kaikille! Tästä se sitten lähtee. Havien viimeinen päivä lukiolaisille. Tässä on kaiken keskipiste, eli Savonlinnan Lyseon lukio. Näyttää muuten hyvältä. Paitsi tästähän puuttuu oleellisin osa. Eli tietysti meidän apit.